Hei vaan kaikille ja oikein mukavaa kesän jatkoa. Ja nyt taas tehdään tämmöistä helppoa ruokaa ja maistuvaa. Tässä on näitä sianlihan kappaleita ja nämä paistetaan tuossa padassa. Ja sitten tulee nämä muut yrtit siihen joukkoon ja ne sitten laitetaan uuniin. Eli tästä lähdetään. Eli nämä paistetaan tuolla padassa ja sitten lisätään nämä sinne joukkoon. Perunasiivua, paprikaa, kaalia. Jaha, ja vielä otan tähän lisäksi sipulia. Sitä en ole vielä ottanut, mutta sipuli tulee tähän myöskin. Eli mennään sillä, että nämä ruskistetaan tuolla padassa ja sitten lisätään nämä muut sitten. Mistä mä haaveilin, muistaa en voi, olin vain onnellinen. Ja nyt lähtee käyntiin tämä lihojen ruskistaminen täällä padassa. Ja tänne pataan jää sillä keinoin nämä hyvät maut, kun tänne pannaan joukkoon sitten nämä sipulit, kaalit ja perunat ja paprika. Tähän valmiiksi laitettu kaikki sipulit on tuossa noin. Ja täällä on sitten perunat. Noin. Perunat on tehty tämmöisiksi suikaleiksi, niin saa sitten siihen päälle mukavasti ne siihen hautumaan. Ja nyt kun nämä rupeaa tässä kypsymään pikkuhiljaa, niin laitetaan sinne suolat ja pippurit tänne joukkoon. Mustaa pippuria. Kyllä se vaan tässä posuliassa tulee aika kiva tuoksu tässä, kun paistelee tätä. Varmaan tulee niin sanotusti hyvää. Koitetaan käännellä näitä vähän. Nähdään ruskistus joka puolelta. Ei ole tullut käytettyä jotain kaalia taas moneen aikaan näin ruoanlaittoon, niin tällä kertaa sitä nyt sitten tulee. Kaalistahan sitä saa semmoista tietynlaista makua tähän. Noin. Tulemaan lihalientä. Eli siellä on tämmöinen lihaliemikuutio, mikä on pienennetty. Ja sekoitetaan se tänne joukkoon. Kiehuvaa vettä tuosta pannusta. Mä luulen, että se rupeaa olemaan aika hyvin sulanut tänne nyt. Sitten se kaadetaan tänne joukkoon. Noin. Vielä sinne jäi vähän pohjalle. Noin. Ja sitten laitetaan nämä perunasuikaleet tonne. Nehän tulee näin mukavasti järjestykseen tänne näin. Tällä viisi. Ja sitten ripotellaanpa siinä nyt sitten pippurit tänne päälle. Noin. Ja sitten suolaa.
Suolaa, enemmän suolaa. Lihat oli suolattomia kaikki, niin sen saa vähän reippaammin pistää. Ja tämän jälkeen sitten nämä kaalin suikaleet. Ja siellä on uuni lämpeämässä nyt sitten 180. Ja vaikea sanoa, että kuinka kauan se pitää olla, mutta se täytyy välillä tarkistaa, että milloin ne on pehmoisia kaikki. No nyt minä tässä välissä sitten otan nuo sipulit tänne joukkoon. Ne on siellä nyt uimassa. Ja sitten vielä lisätään nämä paprikat. Siellä nyt muhii ja nyt se nostetaan sitten tuonne uuniin. Ja 180 ja katsotaan, onko se tunnin päästä missä kunnossa. Ja nythän me käymme katsomaan, mitä tässä sisällä on. Ja todella hyvältä näyttää. Ai. Kyllä tää on kypsää. On kypsää, joo. Tätä ei muuta kun ruvetaan maistamaan, mille tää maistuu. Ja nyt tätä ihanan vuoksusta ja todennäköisesti makusta otetaan tähän lautaselle ja tehdään koemaisti. Vähän porkkanakin tosta ja noin. Ja otetaanpa sitten, tämähän on semmoista lusikkaruokaa. Ai. Voi jeesta sentään. Kyllä tämmönen ruoka on aina hyvä. Otetaan tuosta tommonen lihanpala irti. Kyllä mä voin sanoa, että kyllä nälkästä harmittaa, jos tämmöistä pääsee syömään. On tämä niin hyvä. Ja tässä vaiheessa ei voi muuta sanoa muuta kuin, että jatketaan mukavaa kesää ja toivotaan, että tulisi lämpöisiä päiviä. Nyt on ollut vähän viileitä, mutta mä uskon, että sitä kohta keli muuttuu. Oikein hyvää kesän jatkoa kaikille. Nähdään.